Teppo. Meni on tuossa 28 takaa niinku tästä nähden. Joo, siellä menee toinen siellä kauempaa. Onks tässä jotkut rajat, kun kavas puolustajat saa mennä? Nää keltaiset ja toi punaiset nauhat. Mä otan vähän tonne toiseen paikkaan. Ah, toi tippus. Okei. Okay. Se on. No siellä oli yksi tonne reunaan, tonne puolelta tosiaankin kiersi se yksi. Jaha, sinne tippui yksi. Vankai, te osuu sun vankai. Joo, siellä on yksi. Yksi pois. Yksi pois. Tän kopin takaa tässä on yksi äijä. Yksi pois. Sori. Sori, en mä kuullut sitä ekaa huuta. Mä olinkin koko ajan, että mitä hitoa sä ei oikein luuraa. Thank you.
puolustaja. Kohta tulee ukkoi sisään hei sit. Joo, kohta tulee äijä täältä ykkös-kakkosen puolet sisään sit. Otetaan tää vaan siitä. Joo. Joo. Sä kakkosen suunnat tunki väkeä ihan huolelle. Missä kakkonen? Tuo puolelle. Sieltä tunki niinku lössi. Joo, ihan huolella tunki tuolta noin. Saaks ne niinku spawni ihan mistä? Yks pois. Se oli kimmoke. Mä osuin tohon ennen kuin mä ammuin hänet. Joo, se oli kimmoke. Mä huomasin, kato, kun se kimpos tosta ja sit kuuli sieltä niinku napsaudus. Täältä menee, tuolla menee taas. Tuolla rinteessä. Kaksi äijää tuolta. Mm. Ei tuossa viitti olla, vaikka tietää, että osumistodennäköisyys on aika pieni. Vittu sentään. Joo, ei mä vaan koko ajan niin kannata, että koska joku tajuu koukaisen kylkeen. Kyllä ne tulee, jos eti kun ne tajuu tässä kopisee, kun tonne päin ikkunoi, niin se on aina semmonen niinku, että... Takaa on 3 sälyvissiä. Joo. Kakkosella. Yksi pois. Kakkosella on yksi. Osuva! No vihdoin viimein. Nelosessa yksi sisällä.